Joo, tässä maanantai-iltana makselen muutaman laskun poissa, kun on mennyt 23.9. on ollut eräpäivä, niin täytyy maksaa ne nyt sitten pois tässä kohtaa. Jos ne sattuisi vaikka kerkeämään vielä tuolla lailla noin. On vähän sairaanhoitopiirin maksuja sitten maksamatta. Sitten pitäisi varmaan käydä asioimassa tuollaisessa paikassa kuin Kela, jos sattuisi vaikka saamaan päivärahaa tuossa noin. Ja sitten mä kaivoin hirveän määrän tuommoisia esille tuommoisia noita kuitteja, mitkä täytyisi laittaa sitten tuohon mappiin taas pitkästä aikaa, niin semmonen pikkusysteemi tässä odottelisi. Ja mä muuten siivosin työpisteen tässä viikonlopun aikana. Mä pyyhin itse asiassa pölytkin siitä ihan oikeesti. Tässä on nyt ihan yllättävän vähän kamaa siihen nähden, mitä tässä oli. Eikä täällä itse asiassa, kun ei tänne nyt kauheasti näe, mutta ei täällä mitään järjetöntä määrää johtohässäkkääkään justiin tässä kohtaa ole. Vähän on, mutta ei mikään paha. Pahempikin voisi kyllä olla tässä vaiheessa tämä homma. Mutta tuossa sen sijaan on jotain pientä. Jotain pientä, mikä pitäisi ehkä vielä järjestellä johonkin suuntaan siitä. Mä en tiedä, minkä mä laitan noi levyt, kun tuolla on kaapissa on levyjä, mutta kun noi levyt ei mahu sinne kaappiin, niin täytyy kehitellä joku muu vaihtoehto sitten. Noille ei ollut mitään paikkaa noille musiikkikirjoille, kun mä teen kirjahyllyllekin pikkujärjestelyyn tossa ja silleen, niin ei ollut niillekään mitään sijoituskohdetta. Sitten mä sijoittelin vähän tähän, nappasin kärryn tuolta noin, niin pistin vähän CD:itä siihen, jotka ei mahu kaappiin, ja pistin vähän johtojani sinne ja kameroita ja levyjä ja sen sellaista. Joku sen kasetinkin mä laitoin sinne ja mitäs meitä muuta täältä löytyy. Mikäs muuten tässä niinku, mikä tässä nyt häiritsee tätä juttua. Siellä on vähän lisää johtotilpehöyriä ja löytyy kaikki kamerat sun muut tosiaan on. Kaikki löytyy samasta paikasta, niin vähän helpompi löytää sitten. Täys ehkä joku kaunis päivä, niin oikeasti tehdä jonkunlainen luettelo noista levyistä ja kaseteista, niin pysyisi vähän kärryillä, että mitä niitä sitten oikeasti muuten siinä silleen on. Mutta enpä tiedä. Sitten olisi toki toi tommonen niiden tehtävien loppuun saattaminen, kun en saanut niitä valmiiksi kerran eilen, niin voisin nyt yrittää nekin tosta. Voisin nekin sitten yrittää saada loppuun ja sillä lailla, mutta en tiedä, mihin tässä nyt kävisi ekana käsiksi. Laskut maksoin jo ja muut jäi odottamaan, koska mä viitin koko tiliä tyhjentää niiden takia. Katsoo nyt, mitä tuolta Kelasta saa sitten, niin maksaa sitten loput vasta sen jälkeen, mutta puhelinlaskuthan tässä vähän kalliimmat on itsellä. Autovakuutukset tietysti ja tämmöiset on ja kaiken näköistä muuta mukavaa, mutta mietinpä sitäkin, että pitäisikö ostaa jonkunlaisena. Ilmeisesti niitäkin saa kytkynä ostaa näitä tämmösiä läppäreitä, että pitäisikö ostaa itselle läppäri ja mokkulla jonkunlaisella kytkyllä sitten, niin pystyisikö hän sen vielä maksamaan. Se voi kyllä olla, että ei välttämättä pysty, mutta voisihan kokeilla. Puhelimen kanssa kyllä on naimisissa sen 2 vuotta tossa nyt, mutta periaatteessa varmaan ihan jees.
värkki, mutta kun oppis vaan käyttää sitä kunnolla. Et sellaista. Mutta eiköhän tässä nyt tarvii varmaan tehdä semmoinen juttu, että poistutaan pankista ja mennään samalla selaimella vielä tuonne Kelaan. Niin. Nei. Asioi verkossa. Verkossa asiointi on kätevää, koska ei tarvi pakosta lähteä minkään postille ravaamaan niiden kaikkien lappujen ja lippujen kanssa ja täyttelee niitä systeemeitä. Noin, ja sitten katsotaan sitten semmoinen sopivan näköinen luku, mitä toi niin kun tyrkkäsee tonne. Jees. Tää on tosi hyvä ratkaisu, tää, että on tämmösiä sähköisiä sydämeitä. Joo. Minä olen näköinen edelleenkin minä. Minä olen sama kuin ennenkin. Mitäs minun pitää täällä tehdä? Työttömyysturva. Työmarkkinatuki myönnetty. 18.1.2011 viiva 1.6.2013 asti. Mikä ei muuten pidä kyllä paikkaansa. Koska tää loppui jo aikaisemmin, että sitten täytyy taas tehdä uusia asioita sitä ennen. Ilmoitus työttömyysajasta. Jatka. Olen ollut työtön koko yllä mainitun ajan. Olen ollut koko yllä mainitun ajan koulutuksessa. Noin. Koulutus ja opiskelu jatkuu. Tulekohan se taas? Poista päiviä koskevat rastit. Mitä vitun päiviä? Vai? Mä en tykkää tästä jutusta, kun siinä kohtaa, kun tässä tulee kaikenlaisia hassuja juttuja. Toi vai? Jatka. Joo, semmonen. Kerrankin mä sain sen toisella kertaa kohille. Tarkista tiedot ja valitse selvitys alaspetottaa valikosta. Koulutus ja opiskelu. Joo. Kyllä, lauantaina ja sunnuntaina työtä, muina päivinä koulutus ja opiskelu. 1, 2, 3. Miksi tää antaa pistää, hetkinen, 1, 2, 3. Kyllä tää antaa 4 viikkoa näköjään. Jatka. Minä olen edelleenkin minä. Tiedot, tarkistetaanko tiedot oikein. Veroprosentti on ihan käsittämätön. Aivan järkyttävä. Silti tulee lisämaksua, niin kuin tuli muuten tänäkin vuonna. Joka vuosi tulee lisämaksua, vaikka olisi kuinka suuri prosentti. Se ei vaikuta millään tavalla. Ei muutosta. Kyllä. Vakuutan antamani tiedot oikeaksi ja ilmoitan, jos tiedot muuttuvat. Hyväksy ja lähetä. Klop. Työttömyysturva, saapumisvahvistus ja tulosuusilmoitus työttömyysajasta. Työmarkkinatuki 20 päivää. Ylläpitokorvaus 20 päivää. Okei, ei mitään. Sitten pääsee maksaa noin loputkin laskut, kun tää tulee tuolta. Jes. Kirjaudutaanpa ulos tuolta palvelusta. Näin, jippii.
Sitten me voitaisiin tehdä vielä semmonen pikku juttu, että me niin otetaan tuolta työkalut ja me vähän niinku poistetaan historiatiedot tältä klops. Ainakin sitten, että ne nyt suoraan jää tuohon muniin sitten. Sitten me mennään pois täältä. Ei tallenneta mitään, vaan lopetetaan suoraan. Naps. Ja sitten vaihdetaan selainta. Kätevää käyttää toisessa hommassa niin toista selainta kuin toisessa. Tässä on nyt kyllä opera tämmöisenä niin kuin normaaliselaimena, mikä varmaan välttämättä ei ole kaikkein hedelmällisin vaihtoehto, mutta... Ja Firefox on semmoisena toisenlaisena. Opera ei ole tietokoneen oletusselain. Haluatko käyttää Operaa web-sivujen oletussovelluksena? Kyllä. Kiitos. Olen siis tehnyt työmarkkinatukihakemuksen ja maksanut 2 kappaletta laskua Kanta-Hämeen sairaanhoitopiirille. Ja kaikki ovat nyt sitten vissiin tyytyväisiä tässä vaiheessa. Paitsi loput laskun saajat, kun siellä odottaa Kolumbus ja Saunalahti odottaa siellä vähän rahaa ja sitten oli kaupunki odottaa kanssa omaa laskuansa, että silleen. Mutta niihin palataan sitten myöhemmin tällä viikolla, kun ollaan saatu vähän rahaa ensiksi tuolta Kelasta. Kela on hyvä paikka. Kela palvelee. Ja silleen. Mutta joo, nyt mulla olisi aika monen systemointi noitten kuittien kaa tuossa. Taisi laittaa kuitit pois tosta noin niin siististi mappiin, niin niitä ei sitten makailisi ihan joka puolella täällä kuitenkaan. Se olisi aika kätevää. Nyt ei muuta kuin jatketaan tässä kohtaa harkkoja. Ja hyvää yötä, muruset ja nuput joka puolella.